sain haettua nuo kaikki staattorit ja nuo. Mä nyt laitoin ton staattorin tonne, mutta sinne pitää vielä laittaa prikaat, ettei se räjähtää staattoria. Kohta vauhtipyörä ja sähköt ja ajamaan. Nyt mä taas sain ton staattorin tonne ja tuo. Nyt tuosta toi magneetto. Tuohon. Menisitkö oikein päin siihen? Tää Oi. Nyt se meni. Sitten siihen mutteri. Siitä tää on ihan perseestä, kun tää kone pyörii, kun tässä ei mitään puristuksia. Hain tämmösen mutterimopon, niin saa tiukkaa. No, nyt mä pistin ton puolan tohon ja sitten mä pistän nyt nää sähköt jotenkin. No vitun tiukkia nää liittimet, kun no uusia nuo staattorit, ihan saatana tiukkaa. Laitoin mustan takalipan tuohon ja joo. Joo tosiaan. Nyt siihen olisi saatu kaikki silleen, että ei olisiko cold starttia vaille. Laitoin sähkösarjan sinne ja nippusitellen ne kaikki kiinni ja kaasuvaijeri ja tankin ja pakoputken kiinni, kun se ei ollut. Ja no niin, vähän unohtanut kuvata, mutta laitoin äsken öljyä lisää, kun siellä mä kävin huuottamassa ulkona tätä ja sitten mä muistin, että kun mä vaihoin sitä staattorin, niin sieltähän tuli sieltä pohjalevyn välistä ihan vituusti öljyä ulos. Sitten mä muistin, että ei vittu, sillä on puolet varmaan lähtenyt öljyistä. Laitoin nyt öljyä ja laitoin katteet ja tämän takalipan tähän ja ketjut kiristi, niin oli ihan vitun löysällä ja no. Juu, seuraavaksi on varmaan taas ajaamaan hetkeksi.